Miro Ruotonen, toinen hyökkäjä tähän HPK:n AV-kuvioon. Sitten siellä ollaan jälleen kerran polvillaan. Sitten seuraava roiskaisu maalille ja kiekko on häkissä. Näin siirtyy Jukurit ottelussa 1-0 johtoon ja arvatkaavat kuka tekee sieltä kauden avausmaalin. Janne Tovi Rukkoset kohti kattoa. Ja tärkeä maali tähän otteluun nimenomaan Mikkelin Jukureiden. 8 ottelun tappia putkiin. Janne Tovi näyttää, että vielä löytyy taistelutahtoa niin kuin pitää löytyäkin. Kauden avaus kaappi ja mihin paikkaan. 8-18 ottelun avauserää jäljellä. Ja Tovi naulaa tämän ottelun 1-0. Markku Blink sitten aiheuttamassa hieman ylimääräistä ohjelmaa. Lusenius tulee ylihyökkäys sinisen, loisto avaus keskelle. Loisto syöttö! Ja Turunen tasoittaa kamppailun 1-1, kun 10 sekuntia tarkalleen rangaistusta jäljellä. Komea syöttelykuvion päätteeksi Turunen pääsee siivoamaan kiekko tyhjään häkkiin. Minuutti ottelua jäljellä ja hirmuinen loppu saadaan. Lusenius hämmentää. Viipponen on siinä polvilla, blokkaa tämän syötön. Ja sitten seuraava pomppu, Hyvärinen ei pääse vielä purkamaan. Sitten Turusen syöttö, sitten seuraava paikka! Niklas Almari naulaa 51 sekuntia ennen ottelun päätöstä. Kauden avaus töötti Suhonen Partaselle ja alle puoli minuuttia Jukureilla aikaa. Kiekko päätyy. Ja sitten seuraava pomppu. Herra Jumala! Mika Partanen ja Partanen räjäyttää! Alle 20 sekuntia ottelua jäljellä ja Jukurit ei ole vielä kuollut. Kauden 8. kaappia, herranjestas, mikä viimeinen minuutti Mikkelissä. Mika Partanen! Partanen liikkeelle ja oikean kautta jälleen mennään. Lähtipelaaja tulee sieltä ja samat ovat kuviot! Ja Partanen! Jukurit rankkarikilpailussa johtoon. Mika Partanen onnistuu toisen kerran ja Teemu Turunen. Hänen pitää onnistua tai Jukurit ottaa lisäpisteen ja katkaisee tappion putken. Ja Turunen liikkeellä, täällä mennään. Joo! Ja Rajaniemi torjuu ja katsokaa tuuletukset! Jukureiden ensimmäinen voitto yli kuukauteen ja katselkaa miten hyvälle se maistuu!